Nyt vanha mies lähtee ulkoiluttamaan taas roskia. On aika viiä muovit ja pahvit oikeille paikoilleen. Sataa lunta. Voi miten jännä. Kun lunta ei niin paljon olekaan vielä, niin hyvä kun tulee lisää. Lunta tarvitaan aina kyllä. Nyt mennään niin viemään näitä pussukoita oikealle paikoilleen. Kierrätys kunniaan. Lunta sataa. Kylläpä mukavasti tuo varjokin näkyy tuossa. On täällä nätin näköistä, kun on niin lumista. Hohoi. Taas tämä ylämäki tässä. Hengästyttää. Lunta. Paljon lunta. Mitäs nyt? Nyt sitten. Nyt on mentävä tänne pimeyteen. Nyt minua pelottaa. Muovipakkaukset. Pelottaa uskomattomasti tää. Sinne menimme. Sitten laitetaan pahvit oikealle paikalle. Noin. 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 Äkkiä pois täältä katoksesta, kun pelottaa. Nyt pääsin pois. Lunta. Snow. Noi vanha mies osaa englantia, kei se siitä onkin. Nyt mennään tästä tämän keskimmäisen tien yli.
Semmoinen. Lunta. Liikennettä kaupungin keskikadulla. Valtavasti autoja. Tällä lailla se kamera heiluu, kun liikkuu. Se antaa todellisuutta tähän kuvaamiseen, kun kamera heiluu. Nyt pitäisi ylittää sitten tämä keskuskatu tästä. Mitenkäs sitä uskalletaankaan? Tästä se on vaan yritettävä varovasti mennä. Tuolta ei tullut autoja. Tuolta kaukaa tulee. Tästä yritetään mennä. Pitäisi olla kaulassa semmonen kyltti, jossa lukisi, että huimuri liikenteessä. Vanha mies kuuntelee, mutta ei kuulu mitään.
Noin ne takajalat heittää. Siljallaan. Paljonkohan se kello oli? Se oli 6 paikkana illalla. Onko hämärä? Oh. Onko siellä nyt pimeitä, kun se ei tule ulkovalokaa, ei pysty syttyä. Nyt. Mutta tämä juttu on jännä. Siis tämä lumiukko tässä näin. Niin tää on ite yöllä oikassu ihtensä. Kun tää oli ihan sillä, sehän oli melkein tuo porkkana maassa tuossa, kun se meni. Niin nyt tää seisoo suorana kuin tikku. Oh jännä, tää on minusta erikoista. Terve, mitä sulle kuuluu? Terve, terve. Miten oot täällä pärjännyt? Joo, hyvä poika noin. Sillä lailla se on nyt. Nyt se on siinä suorassa. Ja siinä se vahtii nyt. Ihan suorassa, joo. Minäkin lähden nyt tuonne sisälle taas vahtimaan, että mitä siellä tapahtuu. Niin palataan asiaan taas jossain vaiheessa, niin vanha mies lähtee tuonne sisälle taas vaihteeksi venyttelemään kipeitä sääriä. Hyvää illan jatkoa ja päivän jatkoa ja mitään jatkoja niitä nyt onkaan kaikkea. Niin. Mä lähden tuonne sisälle, joo. Ei kai tässä nyt sitten muutakaan keksi, kun roskat on ulkoilutettuja, kierrätykseen vietyjä, sillä lailla. Eipä mulla sitten muuta. Kaikkea hyvää teille. Heipä hei.